lauluyhtiö Viisi. Hyvä yleisö, loistava PMMP ja lauluyhtyeen Viisi. Kiitoksia, tytöt. Teiltä on tulossa uusi levy kesäkuussa käsittääkseni. Minkälaista PMMPtä me sitten saadaan kuulla? No siinä albumilla käsitellään rakkauden ja rakkaudettomuuden monet kasvot, mutta keikoilla koko tunteiden kirja. Kuulostaa hyvältä, onko Miralla lisättävää vielä? Kesäkuusta alkaen taas bailataan railakkaasti. Kaikki festarit kulutaan läpi, tulkaa mukaan. Se on oikein, me ollaan vähän kaivattu PMMPtä, eiks vaan? Kiitoksia, hieno esitys. Nyt rakkaat katsojat, tosiasia on se, että...